Terve kaikille, täällä on Nuts ja tänään vuorossa vähän spesiaalia, eli Red Faction 2, Muffin Pants 67 kanssa, sano moi. Moroppa. Moro. Ja tänään meillä on vuorossa multiplayeri. Me otetaan 1 vastaan 1 areena. Sniperilla. Ja maa on vaikka. No, mikäs? Joo, tää olisi ihan hyvä, joo. Ja alempi on Nuts eli mä. Ja vasemmanpuolimmainen on siis nytten Muffin Pants 67. Sen tyypin nimi on Sniperi. Se mikä näkyy tuolla, niin ne Protect sit noi jutut. Ja tää on Prototype nimi. Ja RF Grunt on mun tyypin nimi. Joo, aloitetaan. Sori, tää voi olla vähän huono laatu, kun en oo ehtinyt ostaa videokameraa, niin. Kännykällä pitää kuvata. Me ollaan vähän harjoiteltu tätä peliä. Tai pelattu vähän viikkoja. Ja siinä ensimmäinen hieno tappo. Yeah! Alemmainen on siis Nuts ja ylempi on Muffin Pants, eli joka pitää 360, se on minä. Vitsi! Oh! Täällä on tämmönen makee nyppäpaikka. Vitsi. Tää ei taida olla ihan tuttu teille. Jos ette ole pelannut, kannattaa ostaa, nimittäin tämä on hyvä peli. No ei ehkä kannata ostaa, kun tää on aika vanha. Ja tossa on tämmönen armori. Näkyy varmaan vähän huonosti, mutta ei haittaa. Ainakaan mua. Hei! Eikä. Tapan! Ja Prototype johtaa, eli Nuts. Joten mä voisin käydä slow-moon. Joo. Eli kanava. Mit? Eli tää on ennustus, eli mulle tulee, tai Muffin Pantsille tulee, eli mulle niin tulee Minecraftista video, ei oo vielä videota. Mutta tämä on ensimmäinen videoni Nutsin kanssa, joten nauttikaa. Eli nyt haluatte tossa oli joku. nauttia. Yes! Joten me ollaan nyt hiljaa, että te saatte nauttia rauhassa. Eli nyt. Mutta me puhutaan jos. Siis me puhutaan jos. Jos voitetaan areen tai roundi tai joku sen tyyppinen. Sori tosta laadusta oikeesti. Kun meillä on semmonen Kännykkä. kännykällä. Headshot. Nyt saatte nauttia. Joo, haista. I see you. I want you. No eikä. Alas. Tammo mua. Eikä. Tuolas. Tää tuli turpaa.
Batch. Sori, jos ollaan vähän huonoja. Mitä? Sori, jos ei tule tappoa, mutta mä nyt vaan Niin, vitsi. Eli tossa ei kauheasti nää, mut no. Mä hyppään ajan. Mulla on 5 voittoa ja tällä Muffin Punchilla on 3. Mulla on 5 tappoa, Muffin Punchilla 3 ja mulla on 3 kuolemaa ja hänellä 5. Eli siinä oli tähän asti tulokset. Tää on 9. No 7 ihan sama. Näkyyköhän teillä toi ylempi? Jos näkyy, hyvä. Ei vitsi! Hyvä tappo. Kiitos. Laittakaa kommentteja, tilatkaa tämä kanava, jos haluatte kommentoikaa, jos haluatte lisää näitä Redfaction-videoita. Ja kommentoikaa, jos oli hieno tappo mulla. Tai no, kenellä tahansa. Niin, kummalla. Ja sit se aika, missä se tuli. Yrittäkää muistaa. Jos ette muista, ei haittaa. No, kuitenkin. Sanokaa läppä vai hauskat vai tylsä tai huono tai ihan mikä vaan, kunhan te katsotte tai tilaatte tai tykkäätte. Se tässä on pääasia, että teillä on hauskaa ja no tavallaan meillekin on hauskaa. Mutta niin kun... Nyt alkoi taas tulla tappaa. Joo, älä jaksa. Niin me halutaan vaan... Käteen. Joo, että... Nyt alkoi taas hurja tappelu. Hyppytappelu. Koska mä aina hypin. No, me molemmat hypitään. Munille. Ei vaan joo, tää on näköjään 9. No, nauttikaa loppuosa. Me ei puhuta mitään, eli ollaan täysin hiljaa. Joo. Nauttikaa. Sori, jos kuuluu nää ohjaimen äänet. Sitten me pelataan näitä täältä Pleikka 2. Hyvä peli. Ja nyt... Tämä taisi olla näköjään tässä. No joo, seuraavassa matsissa... Tai kommentoikaa tätä, jos haluatte tai päättää aseen. Tai... maan, minkä näitte tässä videossa. Ja no ei siinä muuta. Sanotaan Moikka. No, moikka. Ja moro. Pop.